Kansa on puhunut, äänet on laskettu, päätös on tässä. Laskin äänet, kirjoitin voittajan nimen paperilapulle, suljin lapun tähän kuoreen, sinetöin kuoren, toimitin kuoren kassakaappiin, josta se äsken tuotiin poliisi saattuessa. Nyt on aika paljastaa, kuka saa immuniteetin, kuka voitti äskeisen kilpailun. Itseäni jännittää. Avaan nyt kuoren ensimmäisen sinetin. Sen jälkeen avaan turvalukituksen, jonka jälkeen ohitan vielä varashälyttimen. Ja voittaja. Oho! Yllättävää. Kerta kaikkiaan. Voittaja. Huhhuh. Ja immuniteetin saaja. Tämä tuli ihan puun takaa minulle. On Krista! Krista! Sinulla on immuniteetti. Sinä et voi joutua tai päästä tänä iltana näytön paikkaan. Sen sijaan joku muu rakkaista kollegoistamme pääsee siihen tai joutuu. Sen selvittää tuomio. No niin. Ennen kuin kirjoitatte rakkaan kolleganne nimen tauluun, vihjataan sen verran, että tämän illan näytön paikka liittyy vahvasti musiikkiin ja äänen muodostukseen. Kenelle kollegalle haluatte tämän näytön paikan suoda? Kirjoittakaa tämän kollegan nimi tauluun nyt. Ja kirjoittaminen päättyy nyt. Kirjoititko Eero vahingossa oman nimesi? Aika paljastaa taulut. En osaa sanoa mitään. Hissu. Hissu. Riku. Hissu. Aku. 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 Riku. Hissu ja Aku, te olette saaneet yhtä paljon kollegoilta ääniä. Krista, koska sinulla oli immuniteetti, sinun äänesi ratkaisee. Kyllä. Näytön paikassa tänään Aku Hirviniemi. On hieno mahdollisuus. Tänään tässä näytön paikassa supersuosittu tehtävä, nimittäin improvisoitu laulukappale. Minä annan aiheen, sinä päätät sanat, melodian ja tyylilajin tästä vaan lennosta. Extempore. Näin sitä luulisi. Aikaa tähän lauluun on minuutti. Aku, se saattaa tuntua tunnilta, mutta jossain vaiheessa se loppuu. Kyllä, kyllä. Oletko valmis? Olen valmis. Laulun nimi, moottoripyörällä taivaaseen. Mä lähdin moottoripyörällä taivaaseen. Moottoripyörällä taivaaseen. Oli eräs kaveri mulla, opetti ajamaan harrikkaa, mutta ei näyttänyt, miten käytetään vaihteita. Ja mä lähdin kolmostietä etelään. Ykkösvaihteella painoin koko matkan menemään. Siinä tuli pieni töyssy, en osannut mä ennakoida. Sitten aloin yhtäkkiä pahoin voida. Tajusin mä moottoripyörällä taivaaseen. Tämä on suoraan moottoripyörällä. Loistavaa! Hyvät naiset ja herrat, Aku Hirviniemi. Se oli hienoa, loistavaa. Nyt päästetään Aku vastailemaan kaikkiin levyyhtiöistä tulleisiin puheluihin. Sillä aikaa te katselette jotain muuta.